Petteri Nykky EFT-turnauspaketissa ja päätösottelusta. Niukka voitto isäntämaa Sveitsistä, minkälainen kamppailu oli? No aika tiukka vääntö oli ja huomattavasti tarkempaa tuo meidän puolustaminen. Et oltiin niinku nöyriä tuossa, saatiin kesällä näitä turpaa siellä isossa kisossa. Ja nyt oli selkeästi jätkät oppinut siitä, että nöyrästi puolustettiin ja ei laskettu ihan huippupaikoille. Ja maltilla pelattiin pallonkin kanssa, se oli vähän niinku teema. Että ei ihan hylätä. Vähän on loppuun kuitenkin niinku poltteli palloa, että turhaa annettiin ja sitten 6-5 vastaan pääsi tekemään yhden. Ehkä meillä oli paikkaa tänään paremmin. Et kokonaisuutena tehtiin vähän kokeilua, nuoria poikia ajettiin sisään ja hienosti suoriutui tänään. Mutta kokonaisuutena tietysti tätä turnausta, niin kyllä me vähän ollaan perässä Ruotsin poikaa, siihen pitää keksiä. Et toki tässä on nyt lähes 400 päivää aikaa keksiä, virittää ja etsiä ne oikeat urheilijat ja uudet pelaajat tänne ja löytää tämä koko maailma. Mutta tänään hyvä peli. Tosiaan vähän jo veditkin yhteen turnausta, mutta jos ottaa vielä, että tsekki voitto Ruotsille, todella selkeä tappio ja tänään sitten taas voitto Sveitsistä, niin jos vedät yhteen vähän EFT-turnausta, niin mitä jäi käteen? No joo, mä en tiedä, kakkosia varmaan tai jotain, mutta ei tässä vaiheessa kannata noin pikkukokeille hirveästi niinku innostuukaan, että on kuitenkin matkaa sinne kohti Prahaa ja toki tässä on tiukat pelit vielä, tai tiukat, mutta että selkeä tilanne, että meillä on helmikuussa karsinat ja sieltä pitäisi saada paikka sitten sinne MM-kisoihin, mutta että kyllä tämä niin koko aika on vaan sitä, että ne pelaajat, jotka pystyy sanotaanko näin, että meillä on vähän muutostilassa tämä meidän joukkue, että jos verrataan nyt tuohon länsinaapuriin, että siellä on ryhmä niin ollut jo aika pitkään yhdessä ja kovia äijä maailmalla kumppoja, meidän pitää löytää kanssa ja ruveta rakentaa jossain vaiheessa viisikon kokonaisuuksia, jotta pystytään vastaamaan. Tällä hetkellä, kun ne on vähän levällään toi homma, niin ehkä ei pystytä antaa sitä vastusta vielä, mikä pitäisi. Että no vielä viimeinen kysymys. Tuossa puhuitkin, että vähän pelaajia testattiin ja tekin tietenkin kummeesti etsitte niitä pelaajia, varsinkin sinne Praha MM-kisoihin. Niin täällä oli muutama uusi kasvo, niin pystytkö nostamaan jotain yksilöitä, jotka pelasivat täällä hyvin? No kyllä tuossa aika moni, että ei täällä oikein kukaan nyt sit sillä tavalla flopannut, että siinä mielessä teki haastavammaksi tämän meidän valintaprosessi kaiken kaikkiaan. Toki nyt on hyvä aikaa näyttää siellä omissa sarjoissa, että miten se peli etenee ja ollaanko siellä niinku maajoukkueen pelaaja-arvoisesti, että ne on samanlaisia näytöpaikkoja, mutta totta kai nämä on aina. Kyllä mun mielestä Veikkolan Matias tuli hyvin mukaan ja Vade ja kainulaiset molemmat Rasmus kainulaiset ehkä vielä hakuun, mutta paranti koko aika, että uusi ympäristö, uudenlaiset kujet täällä, niin taito on, mutta kyllä mä tyytyväinen oli kaikkiin näihin, että hyviä jätkiä. Oksasen Jere valittiin mukaan tänne, on tehnyt pitkään hyvää työtä ja on todellinen työmyyrä, tykkään siitä asenteesta, millä hän tekee töitä. Sitten varmaan paranee, jos löytyy semmoisia viisikoita, että missä mennään, mutta kyllä tämä on lisää päävaivaa tuotti. Ja sinänsä hyvä, että koska maajoukkueen pelaajat on kuitenkin sellaiset, jotka ymmärtää, että kuinka paljon kovempaa tämä peli on kuin kansallisessa sarjassa, niin ne on kuitenkin vähissä ja niin pitää antaa mahdollisuuksia ja katsoa ja sanotaan näin, että mä toivon, että meidän seuroissa ruvetaan tekemään vielä kovemmin töitä, että niin varsinkin maajoukkueen pelaajien kanssa että, ja maajoukkueen pelaajat itse rupeaa tekemään sitä omaehtoista harjoittelua kanssa. Että nyt nähtiin Ruotsiin vastaan, että se ei riitä, olkoon nyt lähtökohdat mitkä tahansa, mutta että kyllä kaveri oli niin paljon parempi, että meidän arki pitää olla parempi.